Eli Victron Bluesmart-sarjassa on periaatteessa kahta laturia, mitkä kannattaa huomioida. Eli on IP65, joka periaatteessa on täysin vesitiivis laturi, mutta se on muovirunkoinen laturi. Se, miten se eroaa esimerkiksi tuosta IP67, mikä on metallirunkoinen laturi, on se, että täällä on painikkeet tai painike, mistä me voidaan säätää niin sanotusti meidän toimintoja, mitä me halutaan nähdä. Ja täällä on kuvain, mikä kertoo, että missä vaiheessa esimerkiksi se akun latauksen tila on. Se toinen, mikä on sitten, täältä löytyy haueleuvat ja löytyy niin sanotusti pikaklipsi. Eli nyt kun täällä on nämä haueleuvat, niin jos me ladataan esimerkiksi auton akkuja, lyijyakkuja, missä on iso napa, niin me saadaan täällä se hyvä ote laitettua siihen. Mutta silloin me ladataan litiumiakkuja ja LiFePO4-akkuja, missä on pulttiliitin, eli M8 tai M10 pulttiliikin, niin me ei missään tapauksessa suositella haueleukoja siihen, koska haueleuvan ongelma tulee siinä niin, että tämä tartuntapinta on aika pienessä pultissa, jolloin tulee ongelmaksi se, että se pultti helposti lämpee niistä tartuntapinnoista. Sen takia tässä tulee mukana myös rengasliittimet. Eli rengasliittimen avulla me saadaan tämä parhaiten sopia sitten meidän noihin litiumiakuille. Tämä IP65 on kaikkein suosituin tästä latureista. Ja se johtuu varmasti siitä, että tähän on kevyt. Tämä on muovirunkoinen laturi, niin me voidaan asentaa tämä kiinteästi esimerkiksi veneeseen, mutta meidän pitää vaan huolehtia sit siinä tapauksessa, että se ei niin mikään pääse kaatumaan tähän päälle tai tulee mitään ulkoista rasitusta. Koska mikäli tähän tulee ulkoinen rasitus, se pääsee hajoamaan tämä muovirunko, niin silloin totta kai tämä vesitiiviyskin hajoaa. Se suurimpia syitä, minkä takia tämä valitaan, on se, että se on kevyt ja tämä viedään kotiin, mökille, autotalliin, varastoon, mikä tahansa onkaan. Niin se viedään sinne ja se lataus tehdään siellä. Eli kun meillä on kevyt laturi, meillä on helppo kantaa vaikka kevyitä nykyaikaisia LiFePO4 litiumakkuja niin kuin pakettina eteenpäin. Tässäkin veneessä on sitten taas kiinteästi asennettuna IP67 laturit. Ja tähän on täysin vesitiivis laturi ja tämä on geeliin upotettu tämän laturin elektroniikka. Eli tämä on myös tehty metallirunkoisena laturina siihen, että tämä asennetaan esimerkiksi kiinteästi veneisiin tai matkailuautoihin tai mikä tahansa onkaan nyt semmoinen kohde, missä me halutaan varmasti sen suojaus saada täysin 100%. Eli vaikka tähän nyt sattuisi joku kovaa kolahtaa päälle, niin tämä ei tule veneessäkään hajoamaan. Ja se on tämän metallirungon ansiosta. Ja totta kai sitten sen, että se itse elektroniikka on upotettu sinne geeliin, eli se kestää myös tärähdyksiä ja kovia kolauksia. Tässä ei ole ulkoisia painikkeita, eikä myöskään merkkejä, mitkä kertoo sen latauksen tehosta. Ja se syy onkin siinä, että käytännössä tästä on poistettu kaikki ne hajoavat osat, mitkä vois rasittaa sitä, että joku nappi menee hajalle tai siihen tulee se isku siihen napin kohdalle. Tämä kokonaisuudessaan niin metallirunkoinen tämä kehikko. Ja tätä ohjataan samalla tavalla, kun tätä IP65 pystytään ohjaamaan, niin Bluetoothin avulla. Eli Victronin sovelluksessa me pystytään säätämään tämän moodeja. Onko se normaali, onko se vaikka huoltolataus tai onko se vaikka nyt LiFePO4 Li-ion lataus. Me pystytään myös säätämään sieltä niitä lataustasoja, tehoja. Me pystytään ajamaan kaikki päivitykset sen Bluetooth-sovelluksen kautta. Ja yhtä lailla, niin kuin tässäkin veneessä, niin se näkyy tämä Bluesmartin laturi tuossa meidän sovelluksessa. Kun me katsotaan, me nähdään kaikki meidän laitteet, mitä tässä veneessä on. Eli kaikki on yhteensopivia keskenään, kun on Victronin laitteita ja kaikki näkyy siinä Bluetooth-sovelluksessa. Eli kaikkein suosituin laturi siinä vaiheessa, kun asennetaan kiinteästi. 24-volttisesta 12 ampeerisessa tämä on kaikkein suosituin laturi siitä syystä, että 24-volttinen 13 ampeerinen IP65 on aika kookas, mutta se käytännössä 12 ampeerinen, niin se on täysin sama runko kuin tässä on tämä 12-volttinen 17 ampeerinen. Eli täysin sama laturi, se on vain 24-volttisena järjestelmänä, jonka takia se 24-volttinen 12 ampeerinen IP67 on kaikkein suosituin. Mutta muussa tapauksessa, silloin kun me halutaan koti, mökki, laturi, niin ehdottomasti tämä IP65. Ja silloin kun me halutaan kiinteästi asentaa 12-volttinen laturi,
meidän veneeseen, matkailuautoon, mihin tahansa ulkotilaan esimerkiksi, niin silloin ehdottomasti tämä IP67. Tässä ei tule IP67, niin ei tule näitä haueleukoja mukana, vaan siellä on aina kiinteästi asennettuna rengasliittymät. Eli näitä ei suositella myöskään napsastavan poikki eikä asennettava mitään väliin, vaan pidetään se kiinteästi asennettuna rengasliittimillä, niin kuin se on tehtaalla suositeltukin. Ja IP65, niin siinä oli sulake oli itse laitteen sisällä, sitä ei tarvitse juurikaan vaihtaa ja sitä vaikea itse vaihtaa. IP67 se sulake löytyy ulkoisesta pesästä. Niin